arvisa yleisö. Suomen Islannin hevosyhdistyksen nimissä toivotan teidät tervetulleiksi seuraamaan Hevoset 2014 messujen Islannin hevosnäytöstä. Ohjelmassa on näytöskilpailut, joiden puitteissa tulette näkemään Suomen huippuratsukoita. Tämänpäiväinen kilpailumuoto on islantilainen firmakehti. Ja tässä on itse asiassa ensimmäinen ryhmä tullut jo esittäytymään. Te voitte ratsukat sen jälkeen, kun olette hevosille näyttäneet areenan, myös siirtyä vielä vähäksi aikaa käyntiin. Tässä on vielä hieman infoa tulossa katsojille ensin. Sana firmakehti on yhdistelmä sanoista firma, joka tarkoittaa yritys, ja kehti, joka tarkoittaa kilpailu. Ja tarkoittaa suoraan käännettynä siis yrityskilpailua. Firmakehti on suosittu kisamuoto Islannissa, jossa ratsastaja saa vapaasti valita esitettävät askellait ja niiden järjestyksen ja pystyy täten tuomaan esiin hevosensa parhaat puolet. Myös Islannin yritysmaailmassa firmakehti on suosittu, koska yritykset pystyvät ostamaan ratsukoita, toimimaan siis ratsukoiden sponsoreina ja saavat tätä kautta näkyvyyttä urheilurintamalla. Tämä saattaa näkyä myös meidän tämänpäiväisen ratsukoiden vaatetuksessa tai lähinnä tietenkin ratsastajien vaatetuksessa. Kilpailun kulku on seuraava. 12 ratsukkoa kilpailee 3 karsintaryhmässä A4 ratsukkoa paikasta finaaliin, johon tuomarit valitsevat 3 parasta. Tuomarit eivät pisteytä ratsukoita, vaan laittavat ne ryhmien sisällä paremmuusjärjestykseen. Jokaisen karsintaryhmän jälkeen kuulemme tuomareiden kommentit. Tässä kohtaa on hyvä kuitenkin mainita, että kilpailut ovat näytösluonteiset ja karsintaohjelman vapaa, joten askellajin ratsastuksen virallisia arvostelukriteereitä tullaan seuraamaan tänään vain soveltuvin osin. Arvovaltainen tuomaristomme tänään on kansainvälinen Five-tuomari ja myös useissa MM-kilpailuissa tuomaroinut Laura Pihkalaposti, kansallinen tuomari ja urheilupsykologi Anna Andersen sekä vierailevat tähdet ravivalmentaja ja ohjastaja Toni Nieminen ja Suomen kansainvälisesti tunnetuimpia esteratsastajia Mikael Forsted. 7 vuotta Suomessa ja Islannissa. Ratsukkoa sponsoroi Reikhestad. Sitten Riikan takana ratsastaa Annika Kyrklund hevosella Herakles från Herridarholm. Herakles on 13-vuotias Islannissa syntynyt ykköspalkinnon kantakirja oli. Sen molemmat vanhemmat on kantakirjattu ensimmäisenä palkinnolla. Herakles on Mitsubishi-tallin omistuksessa. Sitten tässä tämä. Joo, siellä on tosiaan kolmantena Tiina Hiltunen ja Vohtyr från Grafarkoti. Vohtyr on 10-vuotias suuriliikkeinen tölttikonen, joka on saapunut Suomeen alkuvuodesta 2014. Vohtyrin omistaa junioriratsastaja Nikole Hiltunen yhdessä äitinsä kanssa. Ja vielä viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, Åsa Nyborg ja Heidur från Eiviskoi. Se on tuo kulomustari tossa. Heidur on 9-vuotias ensimmäisen palkinnon nelikäyntiori, joka on saavuttanut jalostusnäyttelyssä 4 kertaa 9 pistettä ratsusominaisuuksissaan. Töötistä, hitaasta töötistä, ravista ja yleisvaikutelmasta. Okei ratsukot, tästä lähtien vapaa ohjelma 2 minuuttia. Sitten meillä on Oona Ylipuranen ja Ympäri från Furvahti, ja tuo Kirjava toisella paikalla. Sitten tuo hiirakko kolmantena on Höinän från Österputti, ratsastajana Anna-Stina Vahtera. Ja sitten on Desiree viimeisenä Möhkyr från Ytteripaikisoin, ratsastajana tosiaan Desiree Alameri. Ja hevosista vielä sen verran, että te voitte ratsukot tosiaan vielä hieman näyttää ja vähän kävelläkin tässä vaiheessa. Mä sanon kohta, kun se varsinainen osuus alkaa. Lehtingör, eli toi valkoinen kärjessä menevä ori, on upea ykköspalkittu viisikäyntiori, jolla on erittäin hyvät ratsasominaisuudet. Sillä on nimittäin yhteispisteet ratsasominaisuuksista 8,48. Lehtingör on saanut huikeat 4 pistettä töltistä, yleisvaikutelmasta, selästä ja takaosasta sekä joulista. Sillä on huippuluonne ja erittäin joustavat liikkeet. Ynristä, eli Oonan ratsasta tämä Kirjava tässä meidän edessä. Ynri on Suomessa syntynyt 13-vuotias nelikäyntiruuna. Sen merkittävimmät kisatulokset ovat SM-kultaa, hopeaa ja pronssia sekä aluerankingin ja kombinaation kultaa. Sitten Röinarista tuo hiirakko tosiaan.
Röinar on ensimmäisellä palkinnolla palkittu ori. Saa taputtaa. Niin kuin tässä jo näkyy, tää on meidän vauhtiryhmä, tässä raukataan vähän enemmänkin. Tässä on huomioitava, hyvä katsojat, että kaikki tämän ryhmän ratsukot ovat nuoria ratsastajia. Meillähän on tää Istanhevosen elää suurta nousukautta, nuoret ja jopa junioritkin välillä pystyvät oikein hyvin kilpailemaan senioreiden kanssa. Jos ei tietenkään samoissa luokissa virallisesti ollaan, mutta pisteiden osalta ollaan kyllä melkein jo tasoissa nykyään. Tässä näyttää Röinar tätä hiirakkoa erittäin nättiä nöttiä. Oona seuraa tossa Yltrin kanssa. Möhkyr menee tuolla toisella suoralla hieman reippaampaa versiota. Ja Jenni näyttää meille hieman, että Istanhevosellakin pystyy taivutustyötä tekemään. Meillähän on tässä ryhmässä 2 isikäyntihevosta, nimittäin juuri tämä Klehtinger. Ja siellä sitä passia näyttää tulevan. Kiitos Jenni. Toinen viisikäynti tässä ryhmässä on tämä hiirakko Röinar. Annika Syrkun puolestaan hevosharrasteohjaaja, paikkalastuksen taso 2 sekä nuorten hevosten kouluttaja ja tietenkin tunnettu myös menestyvänä kilpailijana. Sitten täällä just meidän edestä sopivasti ratsastaa Niki ja Bryn. Kaipaako tämä ratsukko vielä esittelyjä? Niki ja Bryni ovat Suomen tähän mennessä menestynein kilpakaksikko. He ovat saavuttaneet lukuisten Suomen mestaruustittelien ohella useita sijoituksia kansainvälisillä kilpakentillä, joista kirkkain on vuoden 2003 maailman mestaruus hopea viisikäynnissä. Sitten tuolla meneekin rinnakkain laukkaa Rautias. Tulee nyt tänne pitkälle suoralle ensimmäisenä on Sigurd Lehtenholti ja ratsastajana tosiaan Iida Jurvanen. Sigurdis